Kuinka paljon jännittää? Jännittää hirveesti. Täällä on kaikkia tarvikkeita. Kaikki pakasit. Sitten jos kuola valuu, niin on kuolapaperia ja kakkapyyhkeitä ja pikkuinen nalle ja namipaloja ja vettä ja kakkapusseja ja sitten Matti laittoi tän toisen nallen mukaan. Ja sitten on tämmönen hodari. Eiköhän me näillä päästä kotiin. Jos testaa sitä itse. No niin, nyt. Mulla on tuolla päivitys kesken. No just veikkasin, että niinku jengi varmaan niinku rupeaa pikkuhiljaa sekois sun päivityksiin ja vielä enemmän nyt kun se koira tulee. Niin. Matti sanoi, kun sun pitää hommata semmonen walkie-talkie, niin sit sä voit yöllä nukkuu ihan rauhassa nyt siellä, ei oo mitään hätää. Way up high, and the dreams that you dream of once in a lullaby. Oh, somewhere over the rainbow, bluebirds fly, and the dream that you dream of, dream really do. Koira tuli hakee, tämmönen tuli. Me nähtiin se Aironi tuossa kentällä. Sehän tulee täältä Norrmäkeen. Se on tullut Finnaarille. Niin mä luin ensiksi. Joo, se oli siinä jonossa. Siinä se oli siinä. Raukka törisi siellä. Ai. No niin, sieltä tulee. Ei oo mitään hätää. Ei oo mitään hätää. Kaikki hyvin. Niin. Joo. Joita sinun. Tuossa on vielä. Kiva. Siihen vaikka. Noin. Laita sillä nyt se rupee innostua, laita se spanda. Siinä on sun nalle. Ei, hoi! Joo. Mitä? Hienosti, ole hyvä. Oho, Matti. Ei hyvä, ei hyvä. Ihan nätisti. Oi. Näin me tässä vaan mennään. Ei Ai, muuten ei mennä. Hei, täällä. Kops. No kun tuli tuollainen pentti.
Tuuko se yli vai? Mitä? Joo. En millään. Hei vauva. Hei. Heippa hauveli. No niin, nyt me mennään. Moi moi.